Kiitos vaan tuossa sillä välin, kun Jari viritti sen vielä kuvamateriaalia esille, niin kertauksen vuoksi. Ne, jotka ei tiedä, niin Komakallio on tosiaan tämmöinen havaintopaikka tuolla Kirkkonummella. Kirkkonummen komeetta ry:n oma havaintopaikka. Ja me ollaan nyt sekä minä että Jari että Lauri ja muutama muu ollaan aika aktiivisesti sinne rakenneltu nyt viime vuosina kaikenlaisia viritelmiä. Että meidän viimeisin tämmöinen iso projekti on ollut oman tähtitornin rakentaminen sinne, eli tämmöinen siis havaintosuoja, jossa rullaa katto pois ja takas päälle ja voidaan kaikkia ohjata etänä. Eli se on meillä ollut tässä pari vuotta nyt projektina. Tässä näkyy videona tämä kohta puoli. Saavutaan tässä Komakalliolle. Tämä on tästä lähiseutua, jossa näkyy järveä ja siellä alkaa näkyä Komakallio. Meillä on useampi torni siellä. On, kaikki muut on sellaisia niin kuin käsikäyttöisiä, että ne täytyy käydä paikan päällä avaamassa ja sulkemassa, mutta tämä meidän uusin torni on sellainen, että kaikkia voidaan tällä hetkellä ohjata etänä. Ja se on sinänsä erikoinen koppi Suomen oloissa, että siellä on kolme eri tolppaa samassa kopissa, eli sinne saa kolme kuvauslaitteistoa saman katon alle. Suomessa on pääasiassa taidettu nähdä nyt vain tällaisia yhden havaintolaitteiston koppeja. Tuolla näkyy meidän kolmen tolpan koppi. Ja, me rakennettiin se tuossa, oliko se 2015 kesänä? En mä enää vuosilukuja muista, no kuitenkin muuta vuotta. Joo, tuossa pari-kolme vuotta sitten tehtiin toi itse koppi. Sen jälkeen ollaan pikkuhiljaa automatisoitu sitä ja nyt ollaan tää viime kausi ihan kokonaan pidetty sitä tuotantokäytössä, eli ollaan voitu kotolta käsin kuvailla. Ja me ollaan aiemmin jo täällä laitepäivillä ja muissakin tapahtumissa kerrottu näistä itse rakentamisprojekteista, mutta nyt me voitaisiin käydä vähän läpi näitä automaatioita, mitä me ollaan sinne tehty ja miten niitä on tehty ja minkä takia. Tämä loppuu ihan justiinsa, niin voidaan ruveta katsomaan vähän valokuvia sieltä meidän kopista. Yes. Siinä on, taitaa olla toissa talvelta jo kuva tuon koppiin kuvauskäytössä. Tuolta kaikkein kauimmaisin tolppa täällä on Jarin käytössä, tämä keskimmäinen on mun käytössä. Ja sitten reunassa on vielä toi Laurin tolppa, jossa ei tällä hetkellä vielä ole kuvauslaitteistoa. Laurilla on se vähän vaiheessa. Mutta kuitenkin kaksi kuvauslaitteistoa nyt on ihan aktiivisessa käytössä tuossa kopissa. Se on meidän tämmöinen vanha laitekaappi, johon me laitettiin UPS, tämmöinen varavirtalähde ja muuta tätä elektroniikkaa, jota me tarvitaan tuon kopin kato- ja sääaseman ja muiden ohjailuun. Tämä kaappi on jo tämän jälkeen kerran vaihtunut, meillä on nykyään eri kaappi, mutta kuitenkin jos menet seuraavaan kuvaan, niin näkyy, että mitä kaikkea siellä on sisällä. On verkkotarviketta ja tosiaan tuo UPS tuossa alla. Eli ideanahan on se, että jos tulee vaikka sähkökatkos tai jotain muuta, niin pystytään silti turvallisesti hoitamaan kaikki loppuun, eli saadaan putket parkkiin ja katto kiinni ja kaikki menee niin kuin ok, jos sähköt katkee. Niin kaikki tietokoneet, kuvauslaitteet on tänne UPSin takana, eli ne on akkuvarmistettu ja lisäksi meillä on erillinen akku, jota käytetään tuon katon ajamiseen, eli kattomoottori pyörii sitten omalla akullaan. Kaikki hoituu kuitenkin näin niin kuin sähkökatkon sattuessa ihan automaattisesti itsestään. Oliko sulla jotain mielessä? Jeps. No sitten varmaan voisi tästä fotosta voisi vielä sanoa sen verran, että tuolla meillä on sitten kopissa on myös yksi tuollainen tornin tietokone, eli yksi Raspberry Pi sellainen, mihin ollaan sitten tehty vähän omaa sovellusta sen suhteen, että saadaan sitten pelaamaan tämä kolmen tolpan niin yhtäaikainen toiminta. Kun meillä on se tilanne, että kuten tästä kuvasta aika hyvin näkee, niin mitä tapahtuu, jos katto sulkeutuu silloin, kun putki osoittaa taivaalle. Kyllä. Ja kenen putki siinä on ensimmäisenä, miksi katto törmää. Niin tässä on, niin kuin, mulla on ollut tämmöinen henkilökohtainen insentiivi miettiä näitä asioita kuntoon. Et niin, tosiaan pitää hoitaa sen niin, yhteispeliä, että kaikki kolme putkea saadaan niin, käännettyä parkkiasentoon ja vasta sen jälkeen sitten, niin, suljettua kattoa, että ei ole mitään sitten ikäviä tilanteita. Tuosta motorisoinnista voisi sanoa pari sanaa. Mietittiin aika paljon sitä, että miten toi on järkevää tehdä.
meillä niin, kaikennäköisiä niin hammastankoja ja muita niin, mietittiin niin, mekaanisena ratkaisuna, mutta päädyttiin sitten käyttämään ketjua ihan sen takia, koska meillä on vähän ehkä, ei nyt suunnitteluvirhe, mutta ominaisuus, että meidän täytyy työtää tuo katto kokonaan sen kopin ulkopuolelle. Kun jos ajatellaan, että meillä olisi joku, niin, olisi joku hammastanko katossa ja moottori niin, työtä sitä estäisi, niin käytännössä se johtaa siihen tilanteeseen, että me, joko se katto ei liiku sen kopin ulkopuolelle, tai sitten se, että kun katto on kiinni, niin toista puolta tulee sitten puoli metriä jotain, jota tulee hammastankoa niitä seinästä ulos. Lisäksi tuo koppi on aika pitkä, se on se 5 metriä pitkä, joo. Niin jos semmoinen iso hammastanko maksaa jo aika paljon, että me huomattiin, että pääsee paljon halvemmalla tuollaisella pyörän ketjulla. Miten sitten toimii silloin, jos ei tule sähkökatkoa, tulevat on puusta tai oksa tai muu, ja se ei pääsekään tuo kattoon? Joo, päästään tästä ihan luontevasti eteenpäin. Eli mehän sitten seurataan sitä katon toimintaa monella tavalla. Että ensimmäinen on tuo, että meillä tuossa niin kuin moottorin akselissa on kiinni tuommoinen propeli, jossa on sitten 2 valoporttia, joita sitten katkoa järjestyksessä. Eli siinä on käytännössä enkoileri, joka laskee, että montako pulssia katto on kulkenut eteenpäin. Eli me tiedetään se katon sijainti niin kuin 7 mm tarkkuudella tai jotain. Vähän liiankin tarkasti. Sen lisäksi meillä on sitten niin kun meillä ei ole semmoisia niin fyysisiä rajakytkimiä, että kun katto menee kohtaan, niin katkaistaan sähköt, vaan me käytetään niin magneettiantureita, josta sitten tiedetään, että no nyt kun katto on riittävän auki, että se osilla osuu niitä magneettianturiin, että no nyt voidaan niin hidastaa nätisti ja pysäyttää se siihen ja tiedetään, että siellä jää sillä joku 10 senttiä niin kiskoilla vielä varaa. Sama juttu sulkeutuessa, jos magneetti menee sen anturin ohi silloin, kun katto on melkein kiinni. Joo. Tiedetään, että nyt ollaan kohta perillä. Ja sitten niin varmuustoimintona meillä on sitten vielä niin virtamittaus tuossa katossa. Eli niin, nähdään koko ajan livenä se katon moottorin käyttämä virta, ja me seurataan sitä, ja sillä on niin raja. Että jos niin sillä tulisi joku tähtikuva, tai niin paha aavistamaton tähtikuva ja jää siihen niin katon väliin, niin, virankäyttö nousee, kun tulee vastusta, ja voidaan siitä sitten niin katsoa tuo virta pois. Ja sitä itse asiassa käytetään, niin kun suljetaan katto, niin jotta se menee tiiviisti kiinni, niin ajetaan se aina tavallaan siihen virtalimittiin asti. Me tiedetään, että se on sitten niin ihan oikeasti kiinni. Joo. Miten estetään se, että joku lintu tulee tuonne sisälle sinne? No, sitten tulee. Okei. Ei ole tapahtunut vielä. Sitä on aika mahdoton estää niin missään tämmöisessä. Pitäisi olla joku verkko vaan tai joku siinä päällä. Jonka läpi kuvaat? Niin ei, mutta niin joo, mutta liikkuuko se putki siellä? Se putki vai missä välissä se meinaat? Siis tossa, että no missä sulla on se putki? Eihän se putki yllä tuonne koko paluun. Miten sulla tuo putki liikkuu? Kuinka lailla on? Siinä on suurin piirtein niin kuin, sanotaan niin kuin 2x2 mm alue niin varattu per putki. Joo, mutta pyöriä, mutta putkesta riippuen tietysti kosta niin, riippuen. Mä ajattelin sitä vaan, että jos se verkko on semmoinen, se on tavallaan semmoinen niin joustava. Niin, että tarvitaan jäykkä. Mutta ei ole ainakaan ollut tähän mennessä ongelma. Ei mitään. Joo. Mutta tosiaan tuolla ketjulla saatiin aika hyvä ratkaisu, ja meillä on tosiaan toinen tuommoinen rulla on vielä tuolla katon ulkopuolella. Eli käytännössä rakenne menee sillä tavalla, että moottori on keskellä ja siirtää ketjua niin kuin ympärillään. Tämä kuva on tosiaan otettu kesken säätämiseen, että lopputulos ei näytä tältä. Joo, tuossa on vielä siitä valoportista näkee, että menee nätisti tuonne väliin. Joo, rakennusvaiheessa meillä oli sitten uusia tähtitieteilijöitä myös innostui tästä hommasta. Näitä oli sitten näitä kiva kuvailla muutamaan otteeseen, ne oli aika kesyjä. Antoi tosiaan tulla niin kuin joku 4-5 metriä niin kuin antoi pitää väliä, että sitten ne niin kuin pelästy. Eli käytännössä meni siihen, että kun oltiin säätämässä, niin pitisikin ottaa isoa kalustoa kotoa mukaan. Että. Sitten paikallislehdessä oli ollut sinä kesänä juttua, että ilmeisesti noiden emokettu oli siinä läheisellä golfkentällä käynyt nyysimässä palloja ihmisille. Oli vissiin kananmuniksi, joo. Siitä lähimetsästä löydettiin itse asiassa golfpalloa, että sinne on joku sinne rontannut. Ja siitä on kuitenkin joku kilometri pari sinne golfkentälle. Et tuskin oli niin, hyvä lyöjä kumminkaan, että jes. Sitten meillä on vielä niin lukitsemassa kattoa on tuommoinen lukkotanko, eli tuo ihan tuommoinen lineaaritanko, joka liikkuu tuossa 5 senttiä ees taas. Eli tuossa kattopankissa on sitten vastaava. Pyöristöpankissa on tätä vastaava olo, eli siinä kohtaa kun katto on ajettu kiinni, me lyödään se tappi sinne sisään, niin sen jälkeen se niin fyysisesti ei liiku ees taas. Että
mikä ei nyt sinällään tietysti estä sitä, etteikö sitä kattoa voi silleen niin kuin nostaa pois paikaltaan, mutta se pitää tehdä nyt sieltä yläkiskolta, että se on ehkä vähän hankalampaa. Miksi toi on välttämättä tarpeen lukita? Että mikä sitä pyrkisi siirtämään? Lähinnä tuuli ja sitten murtovarkaat. No okei, okay, murtovarkaat. Tietty murtovarkaat pääsee nyt seinästä läpi jollain niin, moottorisahalla. Niin. Mm. Okei. Okay. Mutta se on oikeastaan vaan tämmöinen varotoimi. Juuri. Mutta joku kamera sillä ulkopuolella. Meillä on ulkopuolella muutama kamera ja sisäpuolella muutama kamera. Joo, mä voin näyttää niitä tässä kohta. Meillä on kohta ihan käytännön demo tästä. Jeps, sitten kasattiin tämä meidän kaikki kattoelektroniikka tuommoiseen lääkekaappiin, koska se oli lääkekaappi, niin se oli semmoinen ikävä vihreä risti ja piti sitten laittaa siihen jotain muuta tilalle. Tämä ei ole nyt ihan aspiriinikaappi. Mutta käytännössä siellä on myös olemassa oma akku on siellä sisällä ja se on sitten kiinni tuommoisen ylläpitolaturissa. Eli se on ihan peruslyijyakku, jolla sitten liikutellaan kattoa ees taas. Että moottori voi kumminkin herpetä jonkun verran, niin ei haluta sitä niin varsinaista uksia siellä rasittaa sillä. Ja sitten katon ohjaussysteemi tehtiin tietysti itse tuon Arduinon päälle. Eli siellä on Arduino, jonka päällä on sitten tuommoinen kaupallinen moottoriohjaus. Shieldi on siinä päällä ja tehtiin sitten siihen oma koodi, joka sitten huolehtii tästä kaikista encoderin lukemisista ja liikkuvarajoista ja muusta. Me ollaan aika paljon käytetty aikaa siihen, että selaillaan netistä kaikkia kaupallisia ratkaisuja näihin ongelmiin, mutta kaikki on joko kalliita ja tai tosi huonoja, joten me ollaan aika moneen asiaan jo keksi itse ratkaisuja. Toisaalta tässä projektissa on kyllä oppinutkin paljon. Näin se, että kun tähän lähdettiin, niin mehän ei osaa, kukaan ei ole rakentanut ikinä mitään, että alkoi siitä, että opeteltiin niin kuin betoninvaloa ja puurakentamista ja muuta. Toisaalta kun ei osaa, niin on pakko tehdä hyvää, kun ei tiedä, että kuinka huonolla vielä kelpaa. Jeps. Tuossa on vielä valvontakamera kuvasta ulkopuolelta, eli voitte miettiä, että mikä katon osa on tehty jälkikäteen. Eli tosiaan tuossa ulkona on toi pieni pyörä, mistä se ketju kiertää, että me saadaan vedettyä sitä kattoa ulos, niin sille piti sitten kehitellä vielä pieni suoja, koska se itse pyörä ei ole mitenkään niin sateen tai jään tai lumen kestävä. Että ketju on kyllä rosteri, että se kestää, mutta ei. Joo, että tuossa oli semmoinen riski, että jos vaikka sataa ja tulee pakkasta, niin toi ruuva saattaa jäätyä. Ja sitten siinä se ei ole, onko se alumiinia vai mitä se oli, että se ei ole mitään rosteria, niin joo. Voi ruostuakin. Tai se alumiini ei kyllä ruostua. Kyllä se ihan yllättävän hyvänä on säilynyt. Joo. Toisin kuin tämä asema. Joo, tehtiin semmoinen pikainen ratkaisu, mikä oli helppo, että tosiaan taustaa sen verran, että toi Kankaan Lauri oli töissä tuolla Vaisalalla ja hän sai sieltä sitten läksiäisläheksi, kun vaihtoi firmaa, niin oli niin paljon puhunut näistä, että tämmöinen olisi tosi siistiä, niin olivat sitten kaivaneet jostain kaapista niitä vanhan niin kuin poistuneen mallin noita Vaisalan niitä VXT-sähäasemia, niin nyt on sitten niin kunnon vehi, että noiden listahinta on siis jotain nelinumeroista ihan reilusti. Mutta se virhe tehtiin, että kun oli nyt vähän kiire ja tehtiin helppo ratkaisu, niin laitettiin ihan tuommoista niin huonekaluputkella käytännössä toi kiinni, kun oli mitoitettu sopivasti ja nyt se on talven jälkeen aika mielenkiintoisessa kunnossa. Että se on äärimmäisen ruosteessa. Pitää vaihtaa rosterimalliseen tässä ensi kesänä. Mutta tosiaan tämän niin automaattioperaation kannalta sitten taas tämä niin säähomma on aika tärkeä. Eli siis se, että mistä me tiedetään, että, tai miten me päästään tilanteeseen, että kuvaaja voi nukkua rauhassa yön yli. Että meidän ei tarvitse olla niin katsomassa joka hetki siellä, että mitä tapahtuu. Niin, meillä on sitten tuossa aika monipuolinen valvonta sen suhteen, että noita rajoja, mitä meillä on, niin tietysti me nyt katsotaan perusasioita, että jos on alle 20 astetta pakkasta, niin sitten ei kannata kuvata, kun on riski, että kun jakustat jäätyy kiinni tai muuta tämmöistä. Sitten meillä on tuossa toi Vaisalan niin kuin erillinen sadeanturi, joka tunnistaa niin kuin yhdenkin pisaran, jos siihen tipahtaa niin kuin paikallinen hälytys, että jos näin käy, niin sitten kanssa niin kuin kuvaus loppuu siihen. Me pyritään kuitenkin olemaan niin kuin näissä asioissa niin kuin reagoimaan ennakkoon, koska siinä kohtaa, kun tuohon tippuu pisara, niin se on niin kuin liian myöhäistä, että pisara voi olla jossain muualla ihan väärässä paikassa. Niin katsotaan sitten, että Samuli teki pienen pätkän, joka seuraa Ilmatieteen laitoksen niin kuin julkista sadetutkadataa. Eli käytännössä jos 30 kilsan sisällä meillä näkyy, että on sadetta, niin sitten todetaan, että nyt on liian riskaapelia, että ei enempää. Ja
tämä meidän järjestelmähän on tosiaan sellainen, että joka tolpalla on tavallaan itsenäinen kuvauslaitteisto, ihan samanlainen, mikä nyt kellä teistä tahansa voi olla. Ja ne sitten kuuntelee tämmöiseltä keskuspalvelimelta siellä meidän kopissa koko ajan tietoa siitä, että onko nyt turvallista kuvata vai ei. Ja sitten heti kun se keskuspalvelin ilmoittaa, että nyt ei ole enää turvallista, niin kaikki päättää, että nyt mennään parkkiin ja sitten suljetaan kattoa. Kauanko kestää sitten niinku mennä siitä, vaikka siihen turvalliseen, tai ottaa käyttöön sinne? Siis meidän, että jos tulee hälytys, niin kauan kestää. Että se, niin. Se on suurin piirtein, katolla kestää 2 minuuttia, kun se liikkuu sen 5 metriä. Ja siitä sitten sen verran, että kuvausohjelmassa on varmaan joku, onko se 20 tai 30 sekuntia, on tavallaan se hälytys siitä. Joo, että jotain sellaista. Ennen kuin se pistää kaikki poikki ja sitten jalusta kääntyy. Ja, muutama minuutti. Joo. Joo, niin. 3 minuuttia on aika hyvä arvio. Niin. Jeps, ja tätä ei tarvitse lukea, lähinnä vaan on pohdittu tätä kaikkea logiikkaa, että kun meillä on jota useampi käyttäjä sillä katolla ja sitten meillä on vielä fyysiset napit siellä kopin sisällä ja miten tämä kaikki pitää toimia yhteen, että millaista kattoa saa liikuttaa. Se ei ole vieläkään ihan aukoton se systeemi. Joo, mutta joo, voisin tässä kohtaa, sä kestit jotain puhuttavaa, mä lähdin tuota demon pyörimään. Joo, eli tosiaan ainakin nyt kun meitä on kaksi kuvaamassa siellä pian kolmaskin, niin me ollaan hoidettu kaikki etäyhteydet tällä TeamViewerillä. Eli me otetaan vaan yhteys joka tolpalla olevaan kuvauskoneeseen, joka hoitaa niitä kuvauslaitteita. Ja pystytään sitten kotolta käsinkin ohjailemaan kaikenlaista. Me ollaan Jarin kanssa molemmat käytetty tätä Sequence Generator Prota eli SGPtä kaiken kuvaamisen ohjaamiseen. Eli sinne voi syöttää tämmöisiä kuvaussekvenssejä, nyt kuvataan tätä kohdetta näin ja näin monta valotusta näillä ja näillä suodattimilla. Sillä tuo kuvaaminen hoituu itse asiassa aika automaattisesti nykyään, että yleensä tarvii illan alussa vaan klikata, että nyt aloitetaan kuvaaminen ja nämä systeemit hoitaa loput, ellei tule jotain ongelmatilanteita. Haltaisi olla, meillä on myöskin auringon pimennys. Eikö se niin kuin piirtää sen niin, aurinko lähtee tuohon päälle? Jeps. Mutta tosiaan kuvaus nyt yleensä lähtee käyntiin sillä, että pitää vähän katsella, että onko nyt fiksua ylipäätään kuvata. Että käytännössä katsellaan sitten, niillä on tämmöinen paneeli käytössä, mihin on kerätty näitä läheisiä niin kuin kameroita, säätutkia. Ja niin kuin saadaan niillä satelliittikuvia pilvistä ja muuta. Nähdään vähän, että mikä nyt on niillä niin kuin tuleva keli. Ja sitten tietysti itsellä on kovassa käytössä on täältä kun on puolen selaimessa kuntiin vähän paremmin muistissa. Et tulee katsottua ihan ilmatieteen laitoksen sääennusteita ja sitten Viron puolella on tämä ilmateistus, jossa on aika hyvä analyysi tästä pilvisyydestä, koska tämä erittelee niin kuin noi ala- ja yläpilvet keskenään eri väreillä. Niin täältä saa niin aika hyvää käsitystä siitä, että suhteessa jos ajatellaan tuommoista ilmatieteen laitoksen ennustetta, joka kertoo vaan, että nyt on selkeää tai ei ole selkeää, niin tästä saa vähän paremmin käsitystä, että tarkoittaako se selkeää sitä, että just tässä kirkkonumella on selkeää, mutta sitten siinä on hirveä pilvirintaman vieressä, mikä sitten saattaa niin kuin tulla päälle aikoisinpäin, että onko se ilmatieteen laitoksen pilvistä nyt se, että siellä on vain joku pieni läntti, mikä sattuu osumaan kohdalle, ja on niin kohtuullisen todennäköistä, että tulisikin selkeää. Jep, mutta kun laitetaan kuvausta käyntiin, no Kumalu-projektista on noilla aikaisemmissa tapahtumissa kanssa aika paljon puhuttu. Eli oma on tuolla ajossa, eli käytännössä tämä on niin ohjattava sähkökytkin käytännössä siinä, jota on kaukoputkella. Jos katsotaan, no se ei nyt tähän vielä näy. Mutta laitetaan täältä sitten joku sekvenssi ajoon. Mä teen tässä ihan kokonaisen ajon täältä. Eli mä oon nyt ohjelmoinut SGPlle, että me otetaan nyt 15 sekunnin valotuksia yksi kappale LRGB-sarjoja ja mä oon sitten aikaisemmin käynyt valitsemassa kohteen koordinaatit siten, että nyt on demoefekti. On tämä joskus aikaisemminkin käynyt, mutta tuon on yksi aika harvinainen. Ai hitsi, mä nimittäin en ollut tallentanut sitä. No, menee heti, kun mä naksuttelen uudestaan. Mitä
mä keksin sillä välin ylistävää. Tosiaan tuo komakupo oli sellainen, että Jari ja Lauri on värkkäillyt tämmöistä omaa sähkökytkintä, jota voi ohjailla tietokoneella, ja tarkoitus olisi saada se kaikkiin meidän kuvauslaitteistoihin tuolla Komakalliolla, ja Hauhan tapaamisessa kerättiin jo vähän nimiä, että ketkä olisi tästä kiinnostuneita tästä niin kuin saamaan samanlaisen komakupin itselleen, ja niitä pikkuhiljaa saadaan tuotantoon. Vähän kaikkien henkilökohtaisten kiireiden takia on kestänyt, mutta ennen pitkään ne tulee, tai tämä on mun vakaa uskomuksia, niin joo. Mä en ollut niitä tekemässä. Niin. Joo, tuli niistä Lauria riittävästi. Kyllä. Mutta niin ideana on kuitenkin se, että etänä pystyy sammuttelemaan ja laittamaan päälle eri näitä laitteita, mitä tuossa kuvaussetupissa on. Et esimerkiksi mulla on semmoinen tarve, kun mulla on CCD-kamera, jossa on tuuletin siellä perässä. Sitä tuuletinta ei saa mitenkään pois päältä ilman, että katkaisee virtoja koko kamerasta, niin mä haluan tietenkin kameran sitten tuollaisen komahubin perään, että mä voin etänä sammuttaa ja laittaa sen päälle. Nyt mulla on tällä hetkellä semmoinen USB-relle, jolla voi kaikki kuvauslaitteet sammuttaa tai laittaa päälle, mutta ei sillä lailla yksitellen, että toi päälle tai toi päälle tai toi päälle. Et sitä tällä komahubilla yritetään ratkaista. Lisäksi komahub käyttää noita mitä ne on solid state-releitä, eli niissä ei ole mitään liikkuvia osia, vaan ne on niin kuin puolijohdeosia. Eli ne on vähän ystävällisempiä kuin nämä perinteiset releet, jotka kipinöi ja kuluu käytössä ja saattaa jäätyä paikalle ynnä muuta. Pieni haaste, että mun toi. No tässä oli yksi ikkuna hukassa. Joo. Miten se ulkosuoja on hoidettu sitten? Siihen. Me UPS:ään on integroitu jonkunlainen ylijännite ja mitä muita suojia siinä oli, mutta hirveästi muita suojauksia siellä ei... Tarkoitan vaan, että tavallaan se voi lämäyttää koko systeemi, se on oikein huono tuuri, jos se on siellä aukealla yksinään. Ja... No tavallaan, jos siihen ihan viereen iskee, se meidän koppi on tällä hetkellä se aukea niin kuin laidassa, okay. Se ei ole mitenkään korkein juttu siinä. Ja muutenkin, kun Makalli on silleen vähän niin kuin sumpussa siellä metsän keskellä, että... Todennäköisesti iski suoraan tornioon aika pieni, mutta kyllähän se voi niin kuin johonkin. Siinä on noin 200 metrin päässä semmoinen iso radiomasto, että siihen no niin. Luultavimmin iskee kaikki, mitkä iskee. Pieni hetki. Mutta vielä muutamia juttuja meiltä puuttuu tuosta automaatiosta. Muun muassa sellainen, että nyt kun me käsketään putket ajamaan parkkiin, niin me luotetaan siihen, että se tietokone osaa kertoa, että nyt ne on oikeasti parkissa. Ja luotetaan siihen, että jalusta tietää, että ne oikeasti ne kaukoputket osoittaa sinne, minne ne oikeasti osoittaa. Mutta meidän on tarkoitus tehdä siihen vielä tämmöinen niin kuin ihan fyysinen tarkistus, että sinne tulee semmoinen infrapuna-anturi ja heijastin, josta me nähdään, että nyt se putki oikeasti on siinä parkkiasennossa, eikä jossain muussa asennossa, vaikka tietokone näin väittäisikin. Eli saadaan niin tämmöinen tuplavarmistus siihen, että oikeasti kaikki on pois sen katon tieltä sitten, kun se katto lähtee sulkeutumaan. Eli on kaksi ihan irrallista systeemiä. Joo. Hyvä, eikö se näin valvera, kun siis mitä käyttää teollisuudessa, että jos menet liian lähelle jotain konetta, sitten se kone tuppaa. Joo, me katseltiin sellaisiakin, mutta ne on aika kalliita keskimäärin. Joo, mutta tarkoitan siis ideaalista. Joo, tavallaan, että meillä tulee varmaan joka putken kyytiin heijastin, joka osoittaa siihen infrapuna-anturiin just siinä parkkiasennossa. Tässä nyt näkee samalla, kun mä kasailen ton niiltä sekvenssin, että katselin, että Deneb on jossain muualla kuin aurinko tällä hetkellä, niin mä uskallan sitä kuvata. Eli toisin sanoen se on jossain jotain metsän takana. Mutta tässä kepeillä tosiaan voin hakea kohteen suoraan tuohon tai kohteessa tuommoisen arkistokuvaan ja sitten asetella tänne jotain mun oman kuvauslaitteiston näkökentän siihen just sillä tavalla, kun mä haluan. Tai vaikka tuommoinen pätkä tuosta. Joo. Segmessi. Ei tarkistellut mitään. Tässä mä joudun pikkusen oikumaan, koska jotain on yllättäen tähtien, ettei ole näkyvissä ja sitä puun läpi näkyy tähtiä vielä vähän huonommin. Niin pitää ottaa automaattitarkennukset ja kaikki tämmöiset sitten ylimääräiset pois. Tämä etäkuvaaminen on kyllä sinänsä tehnyt tosi laiskaksi, että nyt aina jos huomaa, että on jotain vaikka rautaongelmia, että pitäisi mennä paikan päälle, niin voi niin kuin mennä 2 viikkoa, että jaksaa mennä sinne paikan päälle. Onko teillä kuinka pitkä matka siihen meni? Semmoinen 30-40 kilometriä. Okei. Siinä ajaa 3 vartissa
se on osa matkaa semmoista aika metsätietä. Ja nyt jos katsotaan, niin meidän tämä safety-ajuri, joka kertoo, että onko nyt turvallista kuvata, niin se on vahvasti sitä mieltä, että nyt ei saa kuvata, että tämmöiset voidaan sitten tietysti ottaa pois päältä, kun... Katsotaan nyt vielä, ettei siellä sadattaa. Eikö se ollut ihan hyvän näköistä, siellä oli jopa... Ei ole sadetta. Ja sen lisäksi meillä on sitten vielä niitä, tosiaan tämä kamerapuolta löytyy sieltä niin tälle riittävästi. Yli 10 vuotta sitten Seppo ehkä tietää tarkemmin, niin jotain varastettiin, mutta sen jälkeen ei ole mitään. Joo, murtauduttiin siihen työmaakoppiin. Joo, ei silloinkaan mitään hirveän arvokasta kai vielä. Joo, vietiin joku kiikari ja jotain tämmöistä. Joo. Teillä on varmaan ne kameravalvontakyltit siihen. On. Ne pitää pois sen aika mutta nyt kun noita valvontakameroita on seuraillut, niin ei siellä mitään kovin epämääräisen näköistä porukkaa koskaan käynytkään. Meillä menee aina niin kuin talteen kaikki videot, missä näkyy jotain liikettä. No sieltä on hauska katsella kesäaikaan tosiaan. Tuleeko teille joku hälytys kännykkään, jos on liiketunnistimella? Ei, sitä tulee niin usein. Joo. Siitä, että nämäkin tekee seitin sen, jota kamera ei tee. Niin kun sulla on infrapunavalo, niin se heijastaa ja liikkuu sitten pienissä tuletireissä. Niin näistä tulee ihan hillittömiä määriä niin turhaa videota, mitä saa sitten siivota pois niitä videoita ja sitten niitä nämäkin seittejä. Tekoäly vielä siinä. Jeps, onkohan mulla tässä pikkuhiljaa kaikki? Kyllä se sitten muistuttaa, kun sä aloitat sen. Joo. Kytken tuolta laitteet kiinni. Eli tosiaan meillä on tehty jotain omat noit kattoajurit, jotka näkyy niin kuin ASCO-standardin mukaisena laitteena tuonne kuvausohjelmalle. Ja samoin kaikki nämä niin säätiedot saadaan tuonne kuvausohjelmaan. Se nyt ei tee niillä ihan hirveästi tällä datalla muuta, kun ne menee sinne jota omiin kuviin talteen, että niistä voi jälkikäteen katsoa vaikka, että mikä on lämpötila ja mikä on fokuspiste ja sitten ehkä jotain niin lämpötilakompensointijuttuja miettiä tai muuta. Että niin periaatteessa systeemi ei ole mitenkään sidottu tuohon SGP, että mikä vaan kuvausohjelma, joka noudattaa tätä ASCOMia, niin pystyy näitä laitteita käyttämään. Joo. Me kuullaan varmaan pärähdys, kun mä laitan tämän liikkeelle, eli sieltä ensimmäisenä aukeaa se lukkotanko ja sitten jota tuota pitäisi näitä katon lähteä avautumaan. Niin. Jaa, pitää ottaa vielä asetus pois. Oliko se maapohja teidän omistuksessa vai ei? Se on kaupungin omistuksessa. Vuokrattu Kirkkonummen kunnan. Niin kunnan ei kaupungin anteeksi. Tärkeää. Me ollaan saatu siihen käyttölupa ja lupa rakentaa sinne tähtitieteeseen liittyviä rakennelmia ja miten se meni se tarkka sanamuoto, en muista, mutta ollaan saatu luvat rakentaa sinne kaikenlaista ja en mä usko, että se kunnalle on mitenkään kovin arvokas maa, että sitä tultaisi mitenkään meiltä takaisin vaatimaan viakkoin. Se on siis kaupungin tai kunnan maa. 4 000 neliötä. Vaikea uskoa, että kukaan kaavoittaisi sinne mitään erityistä, se on niin sivussa keskustasta ja muuta. Joo, se on semmoinen kallio nyt kyllä keskellä metsää. Muistatko ulkoa, mikä oli kattokamera näistä? Tämä, jos meni se oikein. Juuri olin sanomassa. Joo, ja mä otan vielä itse asiassa kolmanneksi tänne ton. Muistatko oikein, että se oli vielä Natura-alueen kyljessä? Joo, siinä on joku luonnonsuojelualue ihan vieressä kyllä. Oikein toisella puolella. Joo. Meillä on myös tämmöinen pieni paneeli, että kun mä puhuin, että meillä on virtamittaus, niin tämä on niinku tavallaan sitä rakadataa sieltä itse kattomoottorilta. Jos me nyt käyn täällä, niin otais täällä pienemmäksi. Kyllä, kiitos. No niin, nyt näkyy, että lukkotankoa käytetään, niin toi on se lukkotangon virran kulutus. Ja nyt tää katon virran kulutus. Joo. Siellä lähtee katto liikkeelle. Joo. Tässä me keksitään nyt tässä odotellessa tosiaan 2 minuuttia avautuu toi katto ja... Yhteys. Joo.
TV-veri ei ole ihan ideaali videon toistamiseen, että etenkin nyt kotossa on useampi videoikkuna auki. Joo, tämä yhteys täällä ei ole kauhean hyvä, mutta semmoista ainakin, että me ollaan aika usein jouduttu putsaamaan noita kiskoja lumesta ja jäästä. Meillä on nyt varmaan ensi kesän projektina sellainen, että tehdään lämmitys niihin kiskoihin myös, jolloin toivon mukaan saadaan kiskot etänä niin kuin aina puhtaiksi. Et se, kun tuo katto on aika iso, niin tosiaan se, että jos se joutuu kiipeämään niin kuin pienenkin niin kuin jään yle päälle, mikä on siinä, että kiskoa, niin se syö ihan hirveästi virtaa. Ja me ollaan pyritty olemaan aika konservatiivisia siinä, että jos tulee mitään ongelmaa, niin sitten vedetään homma seis mieluummin, kun yritetään väkisin. Jos siellä on joku tähtinäytöskävijä välissä. Alkaa se aina niin kuin koko katoa? Kyllä. Joo. Vaikka käyttäisit sinä sitä? Vaikka olisi vain Lauri käyttämässä toista kautta. Niin, se oli sillä ensimmäisenä. Niin. Joo, ei. Kumminkin pyrkimyksenä on, aina kun on selkeitä, niin kaikki kuvaa koko ajan. Okay. Mm. Tai en mennä sillä niin varsinaisesti arvoa, että jos joku on käyttämättä, niin sen laitteet on parkissa ja se ei sinällään niin haittaa. Että kyllä nyt on kumminkin tehty kestämään sitä, että ne on taivasalla yöaikaan. Lisäksi meillä on tuommoiset etäohjattavat flättipaneelit seinällä, eli putket osoittaa parkkiasemassa tuommoiseen flättipaneeliin ja voidaan ottaa kalibrointikuvat siellä kopissa. Jeps. Siellä nähdään, että pysähty ja sieltä pitäisi näitä putken lähteä kohta liikkeellä. Ja tosiaan tässä kohtaa sitten yleensä ohjelma vielä niin ajaisi niin tarkennusta ja katsoisi tuolla PlateServerille, että oikeasti osoitetaan kohteeseen, mutta niin, mä nyt jätin nämä väliin, kun ei tosiaan tähtiä näy, niin niiden suorittaminen on vähän vaikeaa. Mut seuraavaksi tuolla kuvasolma on asettanut, että pitää jäähdyttää kamera. Mä käytän tämä miinus 25 astetta, mikä on aika hyvä kompromissi sen niin tarvittavan jäähdytysteho ja sitten niin, kelien suhteen. Että liian vähän ei kannata jäähdyttää, koska eräs talvi tuli edellisellä kameralla ongelmaksi se, että ulkona oli niin kylmä, että kun meillä oli laittanut kamera jäähdytään miinus 10, niin se oli ilman jäähdytystä jo miinus 15, niin sitten sen pitäminen siellä niin tasalämpöisenä oli vähän hankalaa. No niin, tässä tulee eka valotus. No sieltä saadaan nyt valotuksia. Valitettavasti näin nyt valotuksista ei tulla näkemään muuta kuin valkoista, koska ulkona nyt on hieman kirkasta ja mä laitoin niihin jonkun keston, että tämä ei mene ihan sekunnissa ohi. Että se ottaa nyt tämän 15 sekunnin sarjan niin eri värisuuntimilla. Siis tuolta vaihtaa, että on filtteripyöränäkymä. Niin. Nyt siellä on punainen ja seuraavaksi on vihreä. Ja sen jälkeen, kun ollaan otettu noin kaikki, niin homma päättyy, niin putki ajaa takaisin parkkiasentoon ja katka sulkeutuu. Ja mä laitoin vielä tuohon, että sen jälkeen otetaan sitten ne päättikuvat siitä lopuksi, eli siellä syttyy paneeli päälle ja otetaan sitten noin kalibrointikuvat talteen. Siinä on sitten yön materiaali tallessa. Joo, mä en ole vielä tätä ottanut käyttöön, mutta Jari on tosiaan automatisoinut myös tuon flättipaneelien käytön, eli ne menee edestään päälle ja pois tämän sekvenssin aikana. Joo. Se ei tosiaan, en lähtenyt tekemään niin hienoa, että se olisi suoraan tuossa niin SGP:ssä kiinni, vaan käytännössä SGP:stä mulla on sitä sanottu, että ennen kuin aloitat läpi, niin ajat tämmöinen skriptikoneelta, mikä sitten komentaa pientä USBilla kiinni olevaa relestä, että nyt virtaa sinne. Ja lähteekö se parkkiin taas? Joo, se lähti sieltä. Kaisi siellä jo ehtiä kääntyä taustalla, kun kameraa nähtävissä. Ja nyt menee katto uudestaan kiinni. Tosiaan tässä ei ole nyt tarvinnut tämän aikana tehdä mitään, tämä kaikki tapahtuu ihan itsestään. Kuvaaja voi olla ihan rauhassa nukkumassa kotona. Ja on tullut nyt hyödynnettyä aika hyvin, että kun on ollut selkeitä pitkin aamuyötä, niin on voinut jättää systeemin kuvaamaan yöksi. Kyllä mulla sitten on ollut, riippuen vähän, että miltä se säännöstä näyttää, niin on ollut sitten herätys, jos sanotaan niin kuin viideltä on alkanut, vaikka niin kuin taivas vaalenee, niin mä oon laittanut sitten viideltä niin kuin itselleen pieni herätyksen, että
katon sitten äkkiä kännykästä valvontakamera kuvaa, että kappo on kiinni. Ja sitten voi kääntää kylkeen. Tai sitten aurinkoputkea siellä, onko teillä oikeastaan sitä käytössä? Tai sellaista mahdollisuutta ei tänä. Ei ole vielä, mutta on suunnitelmissa. Meillä on aika paljon suunnitelmia. Kyllä. Mutta tosiaan nimenomaan niin aurinkon kannalta taas niin se olisi tosi mielenkiintoinen tämmöinen eväkäyttö, että vaan on vaan selkeää, niin sitten voisi niiltä kotoa niin nopeasti nappailla, katsoa, miltä siellä näyttää, että ei tarvitse niin alkaa hirveitä laitteista roudasta tekemään ulos. Tämä voi joka päivä ottaa koko päivän pituisen timelapsen auringosta. Kuinka jännittävää? Niin, no nyt se ei ole hirveän jännittävää, kun on aurinko minimi, mutta kyllä maksimin aikana on ihan jännittävää. Tosiaan sitten pieniä asioita tässä on joutunut säätämään, esimerkiksi tuosta meidän siitä upsista on löytynyt tämmöinen ominaisuus, että silloin kun upsin akun lämpötila menee pahasti pakkaselle, niin sen jälkeen se päättää, että hän katkaisee kaikki virran. Ja se ei ole kovin, niin kuin, se on oikeastaan niin kuin ainoa tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin kova painure, mitä niiltä tässä meidän systeemissä on. Siinä mielessä, että kun toi niiltä tässä nimessä kova painure, että kun niin tapahtuu, niin meillä ei ole mitään keinoa niin selvitä siitä muuta kuin ajaa paikan päälle ja ihmetellä, että mitä tapahtuu. Ja yhtenä aamuna olen näin tehnyt ennen töihin lähtöä, niin jota vielä Kirkkonummen kautta koukkaus, ulkona oli vähän kylmä. Se ongelma on nyt toistaiseksi ratkaistu sillä tavalla, että siihen upsikaappiin on tehty eristyksiä ja sinne on laitettu pieni lämmitin, joka pitää sen plussan puolella sen kopin, tai sen siis sen kaapin. Joo. Mutta tosiaan siellä nyt jota plätit pikkuhiljaa valottuu. Eteneminen eri suodattimilla. Ja kamerasta näkeekin sen, että siellä on jota näkyy vähän, että on valoa tuossa kalvossa. Se ei ole mitenkään kovin kirkas. Niin sulla on joku ND-kalvo siinä edessä. Joo, mä oon ihan tarkoituksella himmentänyt sitä, että tuon asinkameran kanssa on vähän tarkkaan noiden valotusaikojen kanssa, että saa hyvät plätit. Niin mikä sitten johtaa siihen, että vielä mä otan plätittyä sinne hämärän aikaan, eikä tälleen, että aurinko paistaa koppiin, koska siitä tulee sitten vähän ylimääräistä hajavaloa. Se ei välttämättä ihan niin tasainen. Tuossa viime kesänä Jari sai hyvän nerolleimauksen, että asennettiin tänne kopin yläreunaan kanssa ledivalot, että meillä on työskentelyvalot siellä kopissa silloin, jos tarvii jotain säätöä tehdä. Se on ihan kodikas, vaikka ulkona olisi vähän kylmempi, että laittaa että auton lämpöri vähän puhaltamaan sinne ja ovi kiinni ja kun katto on kiinni, niin lämpö pysyy jonkun verran sisällä ja valot päälle, niin oikein mukava tehdä töitä. Etenkin kun se valollista, kun se on koko kopin pituinen, että normaalisti kun sulla on toinen otsalankku, niin kaikki valot ja varjot on tosi niin jyrkkiä, niin siitä saa semmoisen aika pehmeän valaistuksen. Ne. Ei ole silleen, että koko ajan joku on niin varjossa tai huonosti, vaan näkee ihan hyvin. Voin suositella, että kun ne ledit oikeasti ei maksa mitään Kiinassa tilattuna, niin tämmöisiä tästä. Tuleeko sulle jotain vielä? Eiköhän tässä on aika kattavasti näytetty, tämä, että miten tämä toimii. Tuleeko mitään kysyttävää mieleen? Tulee tässä pari kysymystä. Ensinnäkin niin siitä kuvausohjelmasta Sequent Generator Pro. Mistä olitte siinä AstroArt ja Maxim VR, tietysti semmoisia, mitä paljon käytetään, niin miten te päädyitte nimenomaan tuohon? Mä käytin aiemmista Maxim DL, me koettiin, että se on aika kökkö ja maksaa ihan hirveän paljon verrattuna tähän SGP, että se Maximin lisenssihan on joku 600-700 euroa ja sillä saa vaan tietyn aikaa päivityksiä, kun taas SGP maksaa 100 €. Se ei paljon tunnu siinä vaiheessa, kun nuo laitteet maksaa niin kuin 4 000 €. Ja se on vielä 100 kolmelle koneelle. Että sillä 100 saa 3 koneelle. Niin, totta. Se oli vielä 100 saa 3 lisenssi. Tai 3 koneelle, joo, se oli erinäköinen. Ja voi poistaa, jos yksi kone niin vaikka rikki tai ihan voi enää. Voi poistaa ja laittaa toisen koneelle. Joo, katos vaan. Onko se niin 3 yhtä aikaa käytettynä? Joo, kyllä. Vaikka sulla olisi 4, niin sä voit niin osittain käyttää. Joo, kyllä. Joo. Okei, sitten joo, okei. Niin se oli se maksimaali sitten AstroArt oli yhtä se, mikä ei ole tullut mieleen. Siitä meillä ei ole juuri kokemusta. Ahaa, joo, se oli tämä maksimi, mitä laittoi. Ja oikeastaan maksimista vielä se, että maksimi itsessähän ei tee tuommoista niin automaatiota niin kuin kovin pitkälle, että sä voisit niin kuin koko yhden ohjelmoja valmiiksi, että sä ottaisi monia eri kohteita, vaan siihen tarvitsee sitten jotain lisäohjelmia, jotka taas maksaa aika paljon.
että lähinnä siihen niin kuin näkisin, että maksimin etu on sitten se, että siihen saa sitten tosi kalliita lisäohjelmia, jolla sitä pystyy tekemään niin kuin itsenäisen niin kuin robottiobservatorion, mitä niin kuin oikeasti niin kuin isommissa observatorioissa sitten käytetään. Niin, maksimi taitaa tosiaan toimia niin, että siihen voi vaan ohjelmoida, että otan nämä valotukset tästä kohtaa, mihin nyt osoitetaan, ja ei pysty käskemään, että sen jälkeen käänny tonne ja otan lisää kuvia, ja sitten menet tonne. SGP:llä tämä onnistuu. Että SGP:llä käytännössä onnistuu tämmöinen niin kuin yhden yön automaatio hyvin, että se ei tee kohdevalintaa itsenäisesti tai mitään tämmöistä, mutta sä voit etukäteen sanoa, niin kuin ohjelmoida koko yön, laittaa sen päälle ja mennä peppuihin. Okei. Okay. Kiitos. Sitten tämä toinen oli tota, joka minun askarruttaa muutenkin ja varsinkin kun tuollaisissa robottiasemissa, että onko teillä vielä Jarilu vissiin, oliko sinulla se 1000 litron jalusta? Siinä ei mitään pulmaa, mutta oliko teillä vielä näitä synttää, niin mitä niiden kanssa pärjää, jos kun niin pitäisi aina tota, epätasapainottaa, riippuen siitä mikä puoli on aina tuolla itäpuolelta nousemassa. Niin mitä se, ja sitten reklinaatiopuoli vielä yksi kiusa lisäksi, niin onko semmoisia siellä, mitä niiden kanssa pärjää? Mä käytin aiemmin sitä Skywatcherin EQ6, eli siis syntan jalustaa, mutta mä en ole koskaan tehnyt noita tasapainotusvirityksiä niihin, että vaan kokenut, että mä pärjään ainakin noilla lyhyillä polttoväleillä ihan riittävän hyvin ilman mitään sellaista viritystä. Eli sun polttoväli on minkä pitkä? Tällä hetkellä 600 milliä. Joo, no mä ymmärrän sen, kun mulla on 3600, niin tosi se on tuota noin se on vielä musta, mutta kuitenkin tota noin niin Osmandi titani, mutta siinä on, se on ihan samat ominaisuudet kuin synttäisi, että välystä pitää olla tai muuten ei toimi. Et ihan sama, kumpaa käytät, sama homma, ja se on aika kiusa kyllä se, että sen tähden menisi, mutta se meni nyt siellä lyhyellä polttovelillä sitten. Joo, en ole koskaan oikein perehtynyt tuohon tosi pitkään polttoväliin. Se tuo kyllä paljon lisää haasteita tuohon hommaan. Kyllä tuntuu tuovaa. Kyllä mä haaveillut, että mä hankin samanlaisen jalustan kuin Jarilla, mutta vielä ei ollut varaa. Näinhän se tietysti on, että kyllä se, jos meinaa tosissaan tuota robotissa tehdä, niin kyllä se pitää olla se jalusta sen mukana. Ja kyllä mä oon mietityt tänne Suomen keleissä, että miten järkevä investointi semmoinen on, että laittaa melkein 10 000 siihen jalustaan ja kelejä on 3 kertaa vuodessa. Kuule, se on just siinä se homma, että tekisi mieli kun harrastaa, niin pistää siihen rahaa, mutta eikä sitä sitten tunnusta, mikä järki tässä. Niin. Paljonko tulee kuvalle hintaa. Mutta toisaalta sitten taas tässä, kun pystyy tekemään tämmöistä etäkuvausta, niin niitä öitä saa ihan eri tavalla käyttää. Että kun just vaikka työviikkona aamuyöt ja niin tämmöisiä aikoja, mitä muuten ei ole mitään mahdollisuutta. Tai muutenkaan, että jos tulee joku niin viikon korkeapaine, niin et sä nyt saat olla aika sitkeä sissi, jossa joka ilta siellä olet niin aamuyöhön kuvumassa, vaikka olisikin niin töiden tai muiden puolesta mahdollista. Se 1000, mä tarvisin koko suuremman, sen 50 kilon kantavuuden ja se maksaa taas tuplasti. Ei maksa tuplasti ees, mutta se on joku 11 tonnia, että 11-12 tonnia, että ei sekään ihan halpaa ole. Että. Joksi, niin siinähän sitten encoderimalli vielä kalliimpi erikseen, eikö niin? Kaikissa on sen jota sama systeemi. Mulla on sen mielikuva, että myydään myös ilman, mutta joo, siis niitä sitä vanhempaa mallia kai saa aina kuin edelleen. Okay. Tämä on mahdollista ostaa, mutta se hintaero ei ole mitenkään lyhyen. Joo, eipä tietenkään kannata kyllä siihen hintaukkaan. Mm. Nämä oli mun kysymykset. Muita kysykää ihmeen, niin. Kun on mahdollisuus. Äärettömän mielenkiintoinen projekti tämä, mitä nyt on olemassa. Mulla ei kysymistä, mutta tosi hienosti olette tehneet. Niin hatun nostoarvoinen homma. Täytyy myöntää, että olen kyllä itse tyytyväinen tähän. Aika leijonan osan tuosta suunnittelusta ja kaikista miettimisestä on noin Lauri ja Jari tehnyt. Mä olisit ollut vaan hakkaamassa nauloja tai ruuvaamassa ruuveja sinne, minne käsketään. Mutta pitikö teidän hakea rakennuslupaa noille rakennuksille? Ei, tämä jäi just se rajan alle, ettei tarvii. Okei. Okay. Se on kirkkonumme syrjäseutuja, niin oliko se nyt 15 miljoonaa? Saa tehdä ilmoituksella. Ei tarvitse ilmoittaa. Ei tarvitse ilmoittaa. No niin, se on ihan. Mutta vakuutuksia.
Vakuutukset menee siten, että esimerkiksi monilla näitä vakuutusyhtiöillä kotivakuutus kattaa niin kun, esimerkiksi sanotaan tämä, että sulla on mökillä varastossa tavaraa. Niin kun se ei ole sinne niin kun sijoitettu ympärivuotisesti, että sä otat sen joko talveksi pois, niin sitten niin kotivakuutus kattaa näitä. Että sä pätee myös näihin, että tämmöisen ohjelman olen saanut, että kotivakuutus on voimassa, kun laitteet ei ole siellä niiltä koko vuotta. Käytännössä kun kesäksi me puretaan sieltä pois varastoa kumminkin. Niin. Että sitä itse koppia sinänsä ei ole vakuutettu mitenkään, mutta laitteet on kotivakuutuksen kautta pitkälti hoidettu. Tietysti pitää huolehtia, että kotivakuutuksessa riittää sitten niin kuin eurot, että tai on tyytyväinen niihin euroihin, mitä sieltä mahdollisesti tulee. Mutta sen verran mainitsin, että jos niinku propellihattua löytyy päästä, niin kaikki tämä meidän vaikka katto-ohjaimen koodi ja muu, niitä löytyy ihan avoimena lähdekoodia tuota kitu.com kautta kumakallio, niin sieltä voi sitten käydä apinoimassa asioita ja meiltä ehkä kysellä tyhmyyksiä tai fiksuuksia. Varmasti apuja löytyy, jos meitä haluaa käyttää. Niin. Ja kuten sanoin, niin meillä on näitä kaikenlaisia projekteja koko ajan meneillään. Että meillä on esimerkiksi taivaskamera nyt tulossa sinne, että se on tuossa pöydällä ihmeteltävänä, jos haluatte tulla siitä kyselemään. Ja. Tarkoituksena olisi tehdä Suomen paras taivaskamera. Näin vaatimattomasti. Kyllä, kyllä. Ei mitään paineita tai muuta, niin. Onko teillä mitään omaa sivua, missä teillä on kuvia? Mulla on tuommoinen samulivuorinen.com, mutta Jarilla on varmaan Astrovinissa. Astrovincolleria lähinnä, että tuommoisesta osoitteesta löytyy. Näitä pitää kuvaa. No, taas vaikka tämä. Tämä on joku, mitäköhän tämä oli, 10 tuntia valotusta, jotain semmoista kapeakaista suotimilla. Silverblad 214 tuollekin. Vaikka kyllähän meillä sitä on siellä niin lämmin työmaakoppi, ettei se ole mitenkään niin kamalaa olla siellä, mutta, ja, mutta niin kumminkin se on. Voi tehdä jotain muuta. Ja tietysti meidän tarvii aina olla varautunut siihen, että joku menee pieleen ja jonkun täytyy lähteä sinne paikan päälle. Että... Onko teillä joku sitten semmoinen tavallaan, onko teillä mitään päivystysvuoroja keskenään? Ei yleensä sovitaan vaan aina tapauskohtaisesti. Kun meitä on kuitenkin vain 2 tai 3 ihmistä kuvaamassa siellä, niin se on helppo sopia. Me nyt höllistään keskenämme joka päivä muutenkin kaikenlaista. Niin ja te näette niin keskenään, kuka kuvaa milloinkin. Käytännössä kaikki kuvaa joka kevon niin, vuoden. Siihen pyritään. Okei, ellei ole lisäkysymyksiä, niin kiitos jälleen kerran.